Tervetuloa uuden Femma-videon pariin. Tänään me selvitetään, kuka näistä 6 on maahanmuuttaja. Peli toimii siten, että edessä olevasta rivistä Femman tulee erilaisten kysymysten ja haasteiden avulla arvata, kuka heistä ei ole syntynyt Suomessa. Vastausten perusteella heidän tulee eliminoida yksi kilpailija ennen siirtymistä seuraavalle kierrokselle. Jos viimeinen jäljelle jäävä henkilö on maahanmuuttaja, Femma voittaa. Jos taas henkilö onkin natiivi suomalainen, hän kävelee studiolta kotiin 100 euroa rikkaampana. Ja tänään meillä on erityisvieraana itse maahanmuuttaja, seksikäs suklaa. Yes sir! Kiitos. Suomen kuuluisin mamu, mä sanoisin melkein. Oikeesti? Antaa melkein sulle. Kiitos. Luulet sä, että sä pystyt auttamaan meitä tänään tässä? Mä luulen, että mä pystyn auttamaan, koska musta tuntuu, että mä tunnistan maahanmuuttajat. Ne on tosi huono artikuloimaan. Plus sä tunnet kaikki mamut Suomessa. Mä tunnen kaikki mamut Suomessa. Mä tunnen myös niitä maahanmuuttajia, jotka väittää, että ne on maahanmuuttajia, vaikka ne on yömustia. Aivan. Muista, hiiri ei muutu aasiksi. Ei Nimenomaan. Mä en tiedä mitä toi meinaa, mutta on totta. Eiköhän tää selvää, kuka näistä on maahanmuuttaja. Bring on the mama. Se on mun lempiosio. Aina tää osio. Ai jee. Wow, nää bildit veli. Miksi sä rappui mun tolle? Kato ne on. Venää! Hei, miss kolmonen? 1, 2, 4, 5, 6. Miss kolmonen? Jou! Matti Myöhänen, maahanmuuttaja. Sori, mä olin myöhässä. Voitais aloittaa. Mulla on semmonen kysymys, mikä sun nimi on, mistä päin sä oot ja minkä ikäinen sä oot? Mä oon Jamal Järvinen Nigeriasta, 20. Alright, saisiko tutustua? Numero 2. Erdene Balor, Mongolia, 25. Mistä? Mongolia. Mongolia. Mikä nimi oli? Erdene Balor. Sä oot ensimmäinen mongolialainen, kenet mä tapaan. Mäkin on. No, totta hito kovin tappele, sen mä tiedän. Oot sä syntynyt Mongoliassa? Kyllä. Entä numero 3? Mä oon Ken Jöki. Mä oon Virosta, mä oon 18. Kenjugi. Ken Jöki. Hauska tutustua. Hauska tutustua. Numero 4. Olen Ahmed Hirsi Özdemir. Olen 25-vuotias. Oota hetki. Aloita alusta, sori. Olen Ahmed Hirsi Özdemir. Olen 25-vuotias. Ahmed Hirsi, bro. Man. Hirsi Özdemir. Bro, Özdemir. Man. Te on ChatGPT:llä tehty Ahmed. Olen puoleksi somalialainen ja puoleksi turkkilainen. Ai puoliksi somali, puoliksi kurdi. Turkki. Ei oo Tiedä mahdollista. vaan yhden somalit. Oh. Siirrytään eteenpäin, numero 5. Nimeni on Yusuf Fasil. Yusuf Fasil. Syyriasta 27. Tuo oli aika vedetty juttu. Se jopa se Yritetty, liikaa yritetty. Mut se mun mielestä se kuulosti. Mut se änkytti sen sukunimessä 2 kertaa. Tuli hitosti Se jännittää. Mut se kuulosti Kuulostaa mamulta. mamulta, joo. Ehkä sitä jää jännittää. Obviously, eli mamulkin on tunteet. Niin No, mennään herra iso pää. Joo, jemo. Iso pää. 6. Ei, 6 on serious. Muista se oli Ibo, joka sanoi. Ibo sanoi iso pää, en minä. Predator, Ali. Nyt se Megamind. Bro, mitä vittu alkoi roustavia vieraita? Anna se kanssa puhuu. Anna se puhuu, mitä vittu? Sanoko minä nimeni? Kaiken toi jää. My bad guys. Okei, sorry. Se itekin alkoi nauraa. Tuli iso Okei, eli 6. Mikä sun nimi on, missä oot kotoisin ja minkä kenen sä oot? Jehden Al-Masri. Minä olen Libanonista. Joo, isäni on Egyptistä kotoisin. Sen takia minun sukunimessäni on Al-Masri. Kyllä nauru hoho. Miksi sä naurat? Kyllä hoho. Mikä vittu toi nauru oli, bro? Onko se 4 vai 5? 4. Miten sä naurat? Olen elegaistunut täällä. Mikä? Mitä vittu toi meinaa? Kuka nappas nää kästit, bro? What? Mä en tiedä teistä, mutta tän jälkeen mä oon vaan niinku hämmentynyt. Sama. Mikä elägaistunut? Mä en Ei, tiedä. älä edes kysy ChatGPT. Kiitos esittelyistä. Me ollaan nyt päästy kuulee kaikkia. Voitais mennä kysymysten pariin. Kerro mulle, että mitä sä teet työksessä? Ja aloitetaan nyt 6. Minä olen autokorjaaja. Autokorjaaja. Anteeksi, vähän flunssa liikkeelle. Minä 10 vuotta, minä valmistuin 10 vuotta sitten autokorjaajaksi. Mikä on yleisin vika autoissa?
Pomppuakseli. Pumppuakseli. Se oma pumppuleikko. Anteeksi, söin liian tulinen ruoka ennen kuin tulin. Okei, Ai niin joo, mammo joo, tulinen ruoka, tiedätkö? Joo. Vitonen. Minä perhe falafelpaikka, Itäkeskus. Ai venä. Minkä niminen ravintola? Koska meillä on itse asiassa täällä herra Itäkeskus itse olen paikalla. Hän tietää joka nurkan. Itiksen pääministeri. Pafas. Bro, lähde menee. Kuka Itiksen syö papaa? Se on viimeinen paikka, mihin jengi meni Itiksen syö papaa. Ei, mutta minä olen siellä töissä. Niin, siellä Omistatko? Minä olen töissä. Mutta tehdään sanoit, että se on sun perhe. Kyllä. Lähde menee, bro. Jäit kiinni jo. 4. Meillä on pizzeria, nimi Vamos. Tehdään hyvä pizza. Mä oon kuullut Vamos Pizza. Mäkin on kuullut... Mut missä se oli? Mä en muista. Kato tuon kulmakarvat, bro. Ne on paksut. Te on kunnon pensselit. Okei, Matti Myöhänen, 3. Kaupas. Ja kassahommissa. Kaikki missä löytyy. Missä kaupassa? Rusta. K-rautat sai. Joo. Numero 2. On myös myyjä. Alepa, Pihlaista. Kyllä se on aika helppoa, tietsä, ottaa vaan mitä toinen sanoo, kun se huomasi mitä niin me prestattiin näitä, huomaat. Mut veli, Ei, mitä mut se toi vaan sanoo on? sen mun mielestä konferenssi. Ei. Joo, mun mielestä Se hyppäsi tuon kolmosen. En mä heittä tota, toi oli mun mielestä. Mun mielestä se hyppäsi kolmosen. 1. Mä oon myyjä Alepas. No toi meni yli. Ei, Tos koko menee ryhmän raja. mukaan. Kato, tästä täällä ollaan yrittäjiä, me tehdään omia juttuja. Yksi aloittaa sen wave, että mä oon kaupassa, ja annetaan slaidaa, kaikki hyppää siihen Ei. mukaan. 1 meni yli. Se sano, veli, 2 sanoi Alepa, se sanoi heti perässä Alepa. Okei, mennään. Mikä Alepa? Leinälä. Okei. Tää tulikin suoraan. Pitäisikö meidän kysyä vielä tässä kierroksessa, että kuinka pitkään te olette niinku asunut Suomessa, jos käydään nopea roundi, vaikka lähdetään sieltä 1. 15 vuotta. Kuulostaa aika suomalaiselta. Siirrytään 2. Tulin 9-vuotiaana, eli 16 vuotta kohta. Numero 3. 14 vuotta sitten. Näyttääks toi pää muuta vähän virolaista? Tunneeko sä Nublu? Tunnen. Mitä virolaista kaljaa Virolasta juo? Sandals ja Alekok. Tuo Saku Goldhän se on. Ei oo hyvä. Ei, mä luulin väärin. Numero 4. 10 vuotta. Toi väänsi niin kovaa. 10 vuotta. Mut mistä sä tulit? Turkista. Mä tiedän yhden sanan turkiksi. Miten sanotaan kiitos paljon? Sağ ol. Çok teşekkür ederim. Sağ ol. Oli oikee. Oli. Okei. Tuo äijä yllätti. Tuo äijä Vahvisti se yllätti. keissi. Okei, Nyt meni kova. vaikeaksi. Okei, mennään 5. 10 vuotta sitten, 2015. Ja mistä sä tulit? Syyria. Mistä päin Syyriä? Aleppo. Alepa. Varaa tää Alepa juttu menee. Aleppo. Okei. Numero 6. Minä tulin 2016 Suomeen. Mistä? Libanonista. Bro, tarvi me tuolla suuttua, Rick veli. Owens. Libanolaiset ei ole Rick Owens päällä. Mitä väliä sillä on? Mikä on teidän lempiruoka? Lempikotiruoka. Aloitetaan numero 6. Niitä on vaikea sanoa, niitä on niin monta. Minun mummoni teki paljon ruokaa, mutta hän on nyt poissa. Joten nykyään meillä enemmän vaan tilataan ruokaa kotiin. Fiksu. Libanolaiset on kovin tekee ruokaa, ne harvoin tilaa kyllä. No muistatko minkään ruoan nimeä? Minä olin niin nuori, minä en muista enää. Tiedätkö mitään libanonilaisia ruokia? Odotas, minä oikein mietin. Se on niin arka aihe, minä en halua puhua siitä. Mummo teki niin. Ymmärrän. Okei, mennään seuraavaan. Silloin kun perhe tulee, se on minun lempitilanne. Kubba silloin minä tekee. Mikä? Kattila tekee. Mikä maa tää oli? Syyria. Syyrialainen joo. Numero 4. Minulla paljon. Tykkään lahmacun. Minä tykkään somalia ruoka tosi paljon. Minä tykkään beris ja hilib. Sitten vähän bisbäs vieren. Yksi. Se teki... Broidi. Näit sä toi combination? Veli, Combinations. tää äijä on mamu. Mut se voi myös olla, sillä on maahanmuuttaja tyttöystävä, ikinä ei voi tiedä. Nää näitä ei. Veli, tää ei oo tapped in, bro. Bes, moos, veli. Oletko parisuhteessa? Kyllä. No niin, se muija on musta, ei siinä mitään. Mikä maalainen kumppanisi on? En halua puhua. Okei. 3. Mikä on sun lempiruoka? Makaroni, keitto ja suolakurkku.
Sano uudestaan. Makaroni-keitto Makaronikeitto. ja suolakurkku. Mikä vittu on makaronikeitto? Niin kuin nakkikeitto vähän. Ei makaronikeitto sulla. Onks toi joku juttu? Sä laitat makaroni ja sä laitat maitoa ja sitten se on makea. Itse asiassa mä oon maistanut tuota, toi on ihan läppäävä. Of course tää äijä, vittuksi mä. Sime sä oot kyllä ihme äijä. Se on niin struggle meal. Struggle me, veli. Sime, sähän et oo maahanmuuttaja. Niin totta. Teillä on jotain yhtenäistä kyllä. Ei mamu tollasesta saa. Ei. Mieluummin vittu sipulia ja vettä yhtä joisin kuin tota. Okei, kakkonen, mikä on sun lempiruoka? Suomessa tykkään kalakeitto, mutta Mongolia se on shul, eli tämmönen nuudelilammaskeito. Okei. Kakkonen vahva veli. Numero 1, mikä on sun lempiruoka? Iso pihvi. Tää on suomalainen. Iso pihvi. Millainen pihvi? Yleensä vasika ulkofile. Vasikan ulkofile. Tää on aika suomalainen. Suomalainen. Onko miten kypsää? Vähän raaka. No niin, suomalainen. Aika suomalaista. Mistä sä olet kotoisin? Nigeria. Nigeria. Ja mikä sun nimi olikaan? Jama. Kun sä syöt sun kotimaasta ruokaa, syötkö sä käsillä vai haarukalla? Käsi, iso pihvi, mä otan suoraan. Joo, mennään. Okei, kuka on Nigerian isoin artisti? Isoin artisti. Soulja Boy. No, kiitos. Se luovutti. Mies luovutti. Voiko aloittaa? Saanko aloittaa? Aki valoittaa. Ykkönen. Antti pois. Severi ykkönen. Suomalaiset pohkeet, mä näin, mä tunnistan suomalaiset. Sori Markus, se oli siinä. Yes, Antti. Tsiikataan. Kiitos, että tulit. Kiitos Antti. Laittakaa sauna lämpeisiin. Toi oli helppo. Oli. Mut se söi itsensä, puhuu liikaa. Joo. Okei. Kakkosroundi, ootte selvinnyt jo tänne asti. Seuraavaksi me haluttais vähän tutustua teihin vielä lisää. Aloitetaan vaikka sieltä kakkosesta. Ootko sä ikin kohdannut rasismia Suomessa ja minkälaista? Kyllä olen. Niin pitkältä kun muistan, niin on ollut. Ja suurin osa siitä on johtunut minun silmistä. Miltä sun silmät näyttää? Mä näytän, on tehty aika paljon niin kuin näin. Mut mitä niinku rasisti suomalainen sanoo 5 bissen jälkeen? Se sanoo aika usein kiilusilmä. Mikä vittu juttu toi oli? Se totuus tulee siihen. Joo, ei, toi oli hyvä kysymys. No, numero 3. Oon kokenut rasismia. Jotain esimerkkejä, millaisia rasistisia tilanteita sä olet kohdannut? Toisin, että olen kaupasta kotoisin. Kaupasta kotoisin? Koska siellä käydään hakemaan viinaa. Toi on kyllä, se on creative. Mitä? Sattuuks toi vai nauroit sä ite? Nauroin ite. Mä mietinkin, tiedätkö? Jotkut rasistit on hauska, mä diggaan joskus. Ne on hyvä läppä. Mitäs nelonen? En ole kokenut. Bro, onks Arma Alisa? Arma Alisa on ainoa, joka ei kokenut rasismia. Miten sä et oo kokenut ikinä rasismia? En ole kokenut. Ikinä? En. Miksi sä vaihoit sun seisomisasentoa? Sulla oli aikaisemmin se parempi. Haluan nyt tehdä näin. Vaihtaa, okei. Hänellä on oikeus siihen. Joo. Maahanmuuttajanakin, kyllä. Okei, kiitos. Numero 5. Kyllä olen. Haluatko kertoa siitä? Silloin kun muutti Suomeen 2015, silloin paljon kielitaidon takia. Onko sä sanottu ikinä rullahuuliksi? Ei ole. Mitä mulla ollaan sanottu? En halua puhua siitä, se on tosi loukkaavaa minulle. Niin. Ymmärrän. Iso pää. Mä en kestä, että äijä näyttää hatti vatille. Onko sulla pyöräilykypärä siellä? Mikä tää äijä on alla meni? Mistä naama näyttää täällä? Näyttää siltä, se yrittää olla vihainen, mutta se ei kestä. Se pää näyttää bluntilta. Bro, niin mitä sulla on alas siellä päässä oikeesti? Minulla on rastat. Tee tälleen. Näytä tälleen pää. Okei, nyt mä ymmärrän. Nyt mä ymmärrän. Joo, mä otti kyllä, okei. Oot sä kokenut rasismia? Kyllä vain. Millaista ja miksi? Minä harrastan ampumista. Tai siis ampumaradalla. Toi ei oo niin mammu juttu rehellisesti. Ei oo, mamut ja ei. En muista monessa kertaa aika alkupäässä, kun menin ampumaan. Siellä joku valkoihoinen, ilmeisesti suomalainen minulle sanoi, että tekisi mieli ampua sinut, mutta minä nummera. Siis tuo on ensimmäinen kokemus, minkä muistan, mutta niitä on minulle tapahtunut todella paljon. Ei meillä. Jotenkin ilmeisesti ei oo niin. Tiedätkö, mä en oo ikinä käyttänyt tätä sanaa. Se voi olla virolainen. Numero 3. Sanoks virolaiset yleensä tolle, että mä haluaisin ampua sua?
Virolaiset on mukavia. Mä oon ollut monta kertaa niiden kanssa. Aina mukavia. Minä sanoin, että se voi olla virolainen. Ei Suomessa ole ainoita valkoihoisia ihmisiä täällä maalla. Hei, rauha. Millä aseella sä yleensä ammut? Pistoolilla. Mikä pistooli? Glock. Glock mitä? 19. He's dead. Joo, näin ulos veli, vallan Kutonen. Okei, mulla on vielä yksi kysymys teille kaikille. Et mitä kaikkia kieliä te puhutte? Ja Kutonen, mä haluan aloittaa susta, sulla oli hyvä drive äsken. Kotona me puhumme englantia, koska kun äitini ja isäni tapasivat, he molemmat puhuvat arabiaa, mutta heillä on vähän eri murre. Mut kai sä jotain arabiaa osaat puhua. Totta kai. Shalalik habibi. Nyt on niin... Minä en ymmärrä tuota murretta, se on niin erilainen. Okei, mitä murretta sä ymmärrät? Me puhumme englantia kotona. Nyt tuli sydän. Me puhumme englantia myöskin vähän samalla tavalla. Perheessä puhutaan paljon eri murteita, kaverit eri taustoista, aina eri kieli. Minä olen oppinut nyt Suomessa suomi, englanti ja sitten pikkaisen arabia, mutta se on jäänyt vähän toisalalle. Osaat sä puhua arabiaa? Ihan muutama sana. Voisitko sanoa mulle jotain arabiaksi? Marhaban. Marhaba. Yeah. Kifak? Yeah. Sinne Yeah. Mitä Ei, se. Murte. Ei ymmärrä murre. Mä näin kaukaa jo. Nelonen, mitä kieliä sä puhut? Minä puhun suomea, turkkia ja tosi vähän somaliaa ja englantia. Niinku kuinka vähän somaliaa? Todella vähän. Nelonen vuodet se hengaa paljon maahanmuuttajia. Se on pihoilta. Tää on helppo testi. Sanoit, että se puhuu tosi vähän. Jos ei osaa vastaa mulle tähän, Se on siinä. eri määriin. Mä fi antaa. Alhamdulillah, hatikaa. Adika. Olen sanonut Adika. Sä et vastaa tolleen, veli. Ei, mä haluan antaa toi eteenpäin. Tää oli hyvä. Numero 3. Mitä kieltä te puhutte? Viro, suomi, englanti. Todella vähän ruotsia. Okei. Tura. Huiksi. Ois lähtenyt mukaan. Se on ylä, ei ula. En tiedä, bro. Okei, numero 2. Suomi, vähän ruotsi, mitä koulussa, englanti, pikkasen mongoli. Mä en saa kysyä mongolia kielestä. Mitä? Onko teillä niinku oma kieli? On. Puhut sä sitä yhtään? Mikä se kielen nimi on? Mongoli. Osaat sä esitellä itse sillä kielellä? Moi, nimeni on... Ansan, Ei, mut sille ite. Ansan Erdene. Ei. Ansan Erdene. Ei, silleen minun nimeni on Ansan Erdene. Ansan Erdene. Ei, mongolian kielellä. Kyllä. No niin. Ansan Erdene. Ei. Ei. Toi on se lause. Hei, minun nimeni on... Ansan Erdene. Ali, se on teidän kielellä tolleen. Minun nimeni on Erdene. Mä käyn, se oli sun nimi. That's what I'm saying, joo. Mikä sun nimi olikaan? Erdene, Volar. Hei, jos sä oot kerran Mongoliasta, mikä on se leima, mitä mongolilaisilla on, se on tullut suuri kuningaat, joka hautas kultaa joskus way back historian mukaan. No, en osaa sanoa hautamisesta, mutta Tyrik-leima on meidän suku. Whatever that means. Mitä hajuu? Mä en tiedä mitä tapahtunut, mä vakuutun. Okei, mennään nyt äänestyksen pariin ja mä voin aloittaa tästä. Ja mun ääni menee suoraan numero 6. Näistä 3 ekasta mä oon paljon varmempi kuin näistä 2. Mä en usko, että 5 on maahanmuuttaja. Sen takia mä ehkä annan 5, koska tää 6, noin rastat jotenkin niinku... Sä näet ne. Sä näet, sillä on jotain tuolla alla. Silloin. Kiitos. Koska 6, sun lingua on vähän semmonen, sä et oo maahan tunkeutuja. Sä oot suomalainen. Se menee sille 6. Mun ääni menee 6. Get out of here. Sorry bro, mun ääni menee sulle. Joo, sä kompastuit jo paljon aikaisemmin. Jengi vähän unohti sen, mutta sä kompastuit ajat sitten. Niin 6, kiitos et tulit, mut munkin ääni menee sulle. Miksi tää liikkuu näin hitaasti? Mitä vittua? Sä haluat sut veli. Se noikkas sut veli. Koski sun, kun se tulikin. Joo, se koski mun älysi just, bro. Sä oot sen veli. Okei, seuraavaksi 3. roundi. Teillä on valkotaulut, johon me halutaan, että te annatte teidän vastauksenne teille esitettäviä kysymyksiä. Alkaa näyttääkö frendeille vastauksia siellä. Ja ensimmäinen kysymys, mihin pitää vastata. Mikä on flyys? Onks kaikki valmiin? Kääntikää vaan taulut.
tyyli. Kakkonen, et sä ikin kuullut tuota sanaa? En oo kuullut. Hengaat sä niinku suomalaisten kanssa vai hengaat sä mamujen kanssa? Aika paljon aasialaisen kanssa muita, mutta... Kyllä mä annan slaidan. Bro, eka kerta joku slaidat. Mikä on häflä? No on nopeita. Bro, täällä on nopeit äijii. Siis Nelonen alkoi kirjoittaa ennen kuin sä sanoit loppuun. Kolmannella. Kääntäkää taulut. 1, 2, 3. Tiedä. Juhlaa. Keissitapaus. Vedä, vittu on keissitapaus. 2 eri sanaa. Keissi ja tapaus. Häflä. Minä kaverin kanssa sanoin joku on häflässä. Venä, mikä maalainen sä olitkaan? Syyriä. Mä näen ton. Joo. Se on niinku keissi, mutta mä laitoin myös tapaus. Kakkonen hunaja. Mä vaan ajattelin H-alkava, en mä tiedä. Leillisesti mäkään tiedä mikä on häflä, mutta... Okei. Me ei käytä sitä sanaa varasta. Mitä se tarkoittaa? Se on niinku mennä juhla basically. Mut häflä on arabiaksi kyllä häflä myös. Ja numero 5, mitä sä puhut arabiaa? Pikkasen, mutta aina se on vähän slangi sillä, että... Venä Vitonen, miten te siis käytätte tuota sanaa? Broidi joutui häflään. Joutu häflään. Mitä? Ei missään nimessä. No mä en tiedä bro, koska oikeesti arabiaksi toi on arabialainen sana bro. Ehkä vähän vaikeampi kysymys nyt seuraavaksi. Mitä sä vastaat, jos sä näet jonkun sun kaverin kadulla, se sanoo sulle kaikki hyvin? Miten sä vastaat? Nelonen lähti Mä tykkään. Nelonen on sharp, se on nopea. Kato, se on valmis jo. Okei, 3, 2, 1. Kääntäkää. Hyvin sulla? Joo, off. Hyvin boy. Ollaan nää kaksi. Okei. Toi on ehkä... Nelonen ja Vitonen. Teillä on ne oikeat vastaukset. Katsokaa kolmosen vastaus. Hirveä. Joo, of course. Mä haluan kuulla sen kolmosen omasta suusta. Kaikki hyvin? Joskus. Mikä on S2-tunti? Mä vihasin Sä takia tarvitsit sitä. Se oli painajainen oikeesti hitto. No niin, ootteko te ready? N-Y-T, nyt. Suomi toisena kielenä koulussa. Okei. Suomi toisena kielenä. Tuo on yleinen. Tuo on hieno, että jengi tiesi. Okei, seuraava kysymys on, että mikä on haram? Nelonen heti. Sharp. Kakkonen alkoi hueroa päät. Onks kaikki valmiin? N-Y-T, nyt. Hoitaja. Mikä ei ole hyvä tehdä, okei? Kattokaa Nelonen, mä sanon, Nelosella on bars. Kielletty uskonnossa. Alkoholi ja possu. Possu on hito hyvä, broidi. Päästäisikö me tämän perusteella niinku äänestä? Ero siitä. Mun mielipiteet muuttuu. Mä olin tosi vahvasti sitä mieltä, että kakkonen voisi olla vahva kandidaatti tähän niinku kilpailuun, mutta kakkonen sä sellaista itses, niin mun ääni menee sulle. Tää on aika vaikea. Mä olin aika varma, että se on joko 4 tai 5 pitäisi lähteä ulos täältä, mut nää vakuutti nyt tässä roundissa, joten mun ääni menee numero 3. Jengi fleimasi aika paljon kakkosta. Mut mä uskon siihen, että se silti voi olla maahanmuuttaja. Koska se sanoo myös, että sä oot Mongoliasta. Tiedätkö, ne on sellaisia juttuja, mitä ei välttämättä... Bro, ei suklaakaan ei tiennyt puolia noista jutuista. Joo, mäkään tiedän. Mä oon 33 joo. Mä oon vanha. Se on se syy. Mä annan mun äänen 3. Mulla on ollut sillä, että toi 5 on niin chilli ollut, että se on sillä, että se on pakko olla maahanmuuttaja. Se ei stressaa mistä mitä. Se on nähnyt nälkä. Tiedätkö, siitä näkee niin. 4 on vähän sillä, että se on hengannut maahanmuuttajien kanssa. Sillä on ollut joku vanha bädi, tumma muija. Se on vaalea myös. Mut suklaa, älä unohda noin kulmakarvat. Jos on tonne on hiton paksu. Sitten 3, se on vaan virolainen, tosi pieni pää. Se on vaan virolainen ja tosi pieni pää. Mun ääni menee 2, koska 2, mä veikkaan, että hän on vaan joku yliopistos, joku kirjeenvaihtaja tai joku tällainen. Kirjeenvaihtaja. Mä en tiedä mikä duuni toi se on, mutta okei. Kuulosti hito hyvä. Mä en silleen niinku 2, mä oon just samaa mieltä kuin Alha. Mä niinku silleen toi viime roundi joo, vaikka se haparoi paljon tossa, niin se on niin vakuuttava tosta siitä, että se on niinku mongolialainen. Mä ehkä lähtisin jatkaa tää mun linjaa, niin kun mä äänestin viime roundista. Mun ääni menee 5. Kenan! Vitonen mun mielestä ei ollut hirveän vakuuttava. Siinä kun sä et tiennyt häflää ja sä oot syyrialainen, sanoit, että sä puhut arabiaa vähän. Siinä mä vähän katoin, että mun mielestä sä et oo ainakaan mamu, eli mun ääni menee numero 5. Wow. Ja nyt tilanne on niinku 2-2-2. Okei, ihan lyhyesti. Antakaa 2 lähetään, että miksi sä oot maahanmuuttaja? Aika vaikea vakuuttaa, mutta mä oon Mongoliassa, mutta aikuisiellä mä oon käynyt siellä vaan 2 kertaa.
Ulaanbaatar on se paikka, missä mä oon asunut pitkään. Ja mun isä ja äiti molemmat on mongolialaisia. Okei. Numero 3. En tiedä mitä vaikuttaa. Tuli 14 vuotta sitten. Tuli Suomeen. Muutin Myrtsiin. Wow. Minkä ikäinen sä oot? 18. Minne päin Myrtsiin sä muutit? Tohon, mikä se on siitä, Hessestä tie yli. Ei, nyt sä veit vaarallisille vesille. Se puhuu se Somppupihan vieressä oleva talo. Valkoiset talot. Minä muutin 10 vuotta 2015, lähdin Syyriasta sotakarkuun. Sen jälkeen en ole käynyt omassa kotimaassaan. Minä olen maahanmuuttaja. Minä maksan täällä vero. En osta, eikö niin? Eikö niin mäkään osta? En kyllä. Äiti nyt. Mistä päin Syyriä sä oot? Aleppo. Miltä Syyrian lippu näyttää? Syyrian lippu punainen, valkoinen, musta. Siinä on keskellä kotka. Ei Venä. Koska mä tiedän, että Syyrian lippu on näyttänyt, mä en tiedä, se on muuttunut. Niin se on toi vanha. Ei toi ole vanha. Bro, Syyrian lippu se ei ole ikinä ollut Kotkaa. Voi olla, mä muistin väärin. Se on paha. Sulla me oltiin oikeesti. Me ostettu tuota tarinaa. Meidän pitää kysyä sen oikea kotimaan lippu. Miltä Suomen lippu näyttää? Musta valkoinen. Ahaha, no niin. Vitonen! Hyvä. Vitonen! Aha, Vitonen! Number 5. Numero 5. Kiitos. Äijä kokka. Ei tonnepäin, mitä kävelee? Äijä kokka sitten. Hyvä yritys. No niin, seuraava kierroksen aika. Äsken päästiin vitosesta eroon. Se jäi kiinni, kun se yritti huijaa sen lipun. Mä halusin pysyä aiheessa ja kysyä teiltä, että mistä maasta te olittekaan kotoisin? Ja sit kertokaa, millainen teidän lippu on. Mongolia. Lippu on 3 osaa. On reunalla 2 punaista laatikko, keskellä sininen laatikko ja sitten vasemmanpuoleinen punainen laatikko. Siinä on symboli, missä on niinku yin ja yang merkki. Kiitos. Oo äijä. Joo. 3. Virosta sinimusta valkoinen. Ylätalo sininen musta valkoinen. Toi me tiedetään. Valitsit hyvän maan. Yksi jätkä. 4. Turkki, punainen, valkoinen, kuu ja sitten tähti. Somalia, samanlainen sininen, mutta vain tähti. Okei. Mikä on teidän maan kansallisruoka? Se on shyl, minkä mä sanoin aiemminkin, mikä on mun suosikki. Se on niin kuin nuudeli lammaskeitto. Se on numero 3. Mä en tiedä mikä se on suomeksi, mutta se on verivorst, eli verimakkara. Pitää testaa joskus. Rehellisesti ei pidä. Joo. Onks hyvä? Ei natsaa? Numero 4. No sanotaan vaikka Somalialla on anjero. Ai. Ei oo, en mä sanoisi, että se on anjero. No mut se Se sanoo... on eka juttu. Ei sambuska oo. Ei, mut mä en sen byysistä puhu. Kyllä sun pitäisi tietää se pää. Mä sanoin, vaihdelin suhdevaimo Somaliassa. En ole ollut ympäristössä. Mikä se on Keinaan? Anjero on yksi niistä. Mun mielestä se saa pääs läpi tuolla. No mä kysyn vielä, että mistä kaupungeista olitte kotoisin siellä? Ulaanbaatar. 3. Mä oon Tallinnasta, mutta mun äiti on yhdessä saarelta, Hiiumaa. Ja sit siellä on kaupunki nimeltään Luitia. Damn, äijä heitti mausteit, bro. Sairas. Äijä, tää on vitun vaikee. Tää on niin vaikee. Älkää kompostuko 3 omaa. Mena, numero 4. Istanbul, Zeytinburnu. Kaikki tuli näin. Sano 4. Oh my Äijä, mulla on 4. Eiks niin, Turkis, onks sun linkkeet tohon uus, jos haluaa laittaa uudet hiukset? Voisitko toistaa? Hän yrittää kysyä, että onko sulla mitään linkkejä jengi, että sä hairline haluu fiksaa tällä? Minulla on hyvä tilanne. Okei. Minulla on hyvä tilanne. Ne on suomalainen oikeesti. Kun sillä on hyvä hairline. Mun mielestä meidän pitää nyt laittaa nää vähän jotenkin niinku liikkumaan. Miten teidän kotimaassa tanssitaan? Annetaanko me jotain... Kansan musiikki. Ai kansan musiikki. Virolaisille pitää antaa alkoholia. 4. Miten sun kotimaassa tanssitaan? Meillä tanssitaan kevyttä käsiliikettä näin. Napsu mukaan. Turkish traditional dance. Somaliassa tanssitaan näin. Näytä Turkki. Meni brain rot, mä vanno. Okei, vedä. Se kakkaa.
Ei, sun Sairaan! Nelonen on kloonattu. Broidi toi tappo ton tanssi, bro. Mä oon vakuuttunut. Mä oon oikeesti vakuuttunut. Nelonen. Mä oon ollut hetken sitä mieltä, että se on se. Mä oon vakuuttunut. Okei, kolmonen. Tanssitaanko Virossa? Onks? Siis mulla ei ole mitään hajua, mutta mä oon nähnyt, sit kun oli ruissi, niin sit oli Virossa oli semmonen laulufestarit, niin sit ne tanssi. Mä en tiedä, mä en oo nähnyt mitkä jätkillä on, mut naisilla on semmoset mekat ja sen tiedät, se ottaa tälleenkin ja sinne tanssii siinä. Okei, sillä oli pointti. Se oli pointti. Toi on virolainen. Kakkonen. Mä sanon, sulla on kuumat kivet tällä hetkellä. Meidän kansallistanssi vähän niin kuin Maartan tole, eli niin kuin hevosenpäätanssi. En osaa niin hyvin, mutta siinä jalkoja vähän niin kuin viedään toiselle puolelle näin. Ja jotenkin noin semmoinen. Meillä on vaikein tilanne ikinä. Obviously nämä kaikki on niistä maista, mistä ne kleimaa, että ne on. Mutta yksi niistä on vaan muuttanut tänne. Kakkonen on mongolialainen, mutta se ei ole syntynyt siellä. Se on syntynyt Suomessa. Sen vanhemmat on mongolialaisia. Niin, tää on kyllä hullu syntyy Mongoliasta. Se on itse syntynyt täällä. Jotenkin se tietää nämä jutut niin hyvin, koska se vanhemmat on siellä. Ja se on Entä kolmonen? Onko hän Kolmonen on virolainen, joka on syntynyt täällä. Kolmonen on virolainen. Se on niinku full virolainen. Se on virolainen, joka on syntynyt täällä. Nelonen on mammu. Nelonen ei ole maahanmuuttava. Se on suomalainen. Se vaan hengaa mammujen kanssa. Ei, suomalainen ei tanssi Danto tolleen. Mä voin aloittaa. Mä kerron jo mun perustelut. Kakkonen saa mun äänen. Sä et oo syntynyt Mongoliassa. Mä lähden sillä mun omalla vaistolla ja mä laitan kolmoselle mun äänen. Se on niin paljon epätodennäköisempää mun mielestä, että joku muuttaa Mongoliasta Suomeen kuin Virosta Suomeen. Te ootte molemmat todella ulkomaalaisia. Mut mun on pakko antaa mun ääni kakkoselle. Mä menen kyllä sillä, että toi nelonen on vaan hito hyvä kusettaa ja se vielä teki tuo Afrikan juttu, niin boluna ei halua. Sitä paitsi, sä edes haise öljylle vittu. Sä edes haistaa öljyruolle. Tuu lähemmä haista sitä nopeet. No, se palmu öljy. Bro, ei, Okei. Okei, nyt on paha. Mä sanoin. Nyt on paha. Se äijä haisi kyllä mamulle. Nyt se haisi mamulle. Mun ääni menee kakkoselle. No rehellisesti, mä kyllä annan mun äänen neloselle sen takia, koska sillä on jotenkin niin vahva rooli kuitenkin, vaikka selvästi se tietää näistä kaikista maista, mitä se niinku kleimaa. Turkkia, somppu, mikä kombo ensinnäkin toi? Ei, toi on mahdollinen kombo. Mä tiedän. Mut kun ne vanhemmat on tavannut duunissa täällä. Suomessa. Possible. Ne on syntynyt Suomessa. Possible. Minkä ikäinen sä olit? 25. Tohon aikaan, ei. Tuolla on ollut vahvat vanhemmat. Veitsigang. Ei Venä, missä sun vanhemmat oli tavannut? Suomessa. Miksi ne tuli synnyt Turkissa, jos ne tapas Suomi? Meni lomalle. Cap. Jäi kiinni. Ai. Cap. Nelonen, mitä sä just ittelet? Ovat tavanneet Suomessa ja lähteneet ulkomaille, Turkkiin. Asuks ne siellä Turkissa vai oliks ne lomalla? Suoraan sanoen, en ole perehtynyt. Nyt sä sanoit en perehtynyt. Tiedän sen, että synnyin Turkissa. Jos sun vanhemmat on asunut Suomessa, niillä on ollut pysyvä osoite Suomessa, ne on ollut vaan lomalla ja sä satuit syntyä silloin. En mä sanonut, että ne oli lomalla. Mä sanon, että menit. Mut oot sä ikin kuullut, että sun vanhemmat on asunut Turkissa? Kyllä. Älä mene, saa vaan. Minkä ikäisen sä muutit Suomeen? 15-vuotiaana. Eli sä asuit 15 vuotta Turkissa? Enkö minä sanonut, että tulin 2015 Suomeen? Okei, kyllä ikä ainakin matchaa. Nyt tehdään selkeämmin. Aki, aloita uudestaan. Kelle sanot sä äänen? Joo, Nelonen. Mä oon tosi pettynyt. Kyllä. Miten sä onnistut puhua itses pussiin tässä äänestyksessä? Älä anna ympäristön vaikuttaa. Nelonen, sä saat mun äänen. Hei bruski. Tuu, anna mä haistaa. Äidi. Mä haluan haistaa sun hiuksia. Äidi. Ei, hei, äidi. Joo. Nähdään. Itse asiassa, miksi te sekoitatte mua? Kuulitiko ne? Skadav. Kakkonen. Sori Nelonen, sori. Mä ymmärrän mun ystävät. Ne ystävät on tripeillä. Ei, mä oon pettynyt, bro. Ei, Nelonen, ystävät on tripeillä, ne yrittää vaikuttaa mulle. Sä sanoit hyvin, älä anna ympäristö. Kakkonen, saat ulkon. Wallah, mun ääni kolmonen. Kuuntele. Se tekee mulle jotain. Mä tarvitsen terapiaa kohta. Vika äänestys, ketä te äänestätte, ei perustelui. Kakkonen. Me pakko päättää. Kolmonen. Kakkonen. Vittu, I'm so sorry man. Mä oon niin pahoillani. Kakkonen. Kolmonen. Kakkonen.
Kiitos paljon. Kiitos paljon, Kakkonen. Kiitos. Mä lupaan, että teitte Nelonen, sulla on pare olla mamu. Nelonen, Sulla on pare olla mamu. Mä lupaan, että teitte virheen. Muuten mä nolasin itteni äsken. Alright, viimeinen roundi. Mä haluaisin nyt, että te perustelisitte, miksi teidän vastakkainen kilpailija ei ole maahanmuuttaja. Aloitetaan susta numero 3. En mä tiedä, mä en osaa sanoa. Siinä oli monta kohtaa, mistä olitte äänestämässä, mutta sitten yhtäkkiä tuli pari somppusanaa, niin sitten tiedät, heti vaihtui ääni. Koet sä, että meitä on liian helppo harhauttaa jollain parilla somppusanalla? Kyllä, samalla lailla kun oli vitonen, tai aluksi jamppasitte kutosen ja vitosen pariin, sitten yhtäkkiä vitonen oli kova, ja sitten tiedät, siinä vaihtoi paljon. Okei. Eli sanot, että me ollaan huonoja tuomareita. Ei, mä sanon, että teillä on mieli vaihtua tosi nopea. No ollaanko me hyviä tuomareita? Oot totta. Mikä se meitä? Onks Femma hyvä kanava? Of course. No niin, hyvä. Okei, entä numero 4? Mistä kaupungista sinä olet? Estoniasta. Mä sanoin Tallinnasta. Tallinnasta? Joo. Okei. Pohjois-Tallinnasta. Kuinka usein käyt siellä? Aina kun on kesäloma ja joululoma myös. Eli sä et käy juhannuksena siellä? En ole käynyt 2 vuotta juhannuksen siellä. Haluatko kertoa meille tärkeitä juhlia teidän maassa, IME? Niin No juhannus on isoin. Me tehdään todella iso kokko. Me grillataan vähän, mä en tiedä mikä se on suomeksi, mutta viroksi on shashlik. Se on tosi hyvä liha, tiedätkö, semmoisessa vartaan päällä. Sitten joulu on meille tosi tärkeä. Meillä on itsenäistyminen tosi tärkeä. Me ollaan 1 vuosi nuorempi kuin Suomi, sillä ne on isoimmat, mitä meillä on, ja pääsiäinen. Jos juhannus on kerran teille tosi tärkeä, asuuko sun sukulaiset, perhe, Kyllä. Eestissä vai täällä? Eestissä. Ja miksi ette mene niitten luo viettää sitä tapaa? Vanhemmat meni, mulla oli töitä. Joo, virolaisuudesta työ on kova. Mä en tiedä yhtäkään työtön virolaista. Edelleen, mä uskon, että hän on virolainen. Kyse on nyt se, että onko hän maahanmuuttaja. Synnyin Pohjois-Tallinna sairaalassa. Tää on paha. Okei, voitteko te perustella numero 4, miksi sä olet mamu? Like, come on bro, mitä mä selitän sulle, mitä mä oon mamu? Kiitos. Ei vaan niinku silleen... Veni, mä oon mamu. Miten sä haluat mä selitän sulle, että miten, tiedät sä? Se oli kyllä se, mihin mammu type of way reagoida. Mitä muut saa haluta, mä sanon. Se oli turhaan valmis lyömään. Aggressiivinen. Tää on vaikea, mutta kolmonenkin on silleen, että sit jos se ei oo virolainen, tiiäks, sit se on niinku kusettanut meidät hyvin, tiiäks. Mulla on yksi riittävä kysymys vaan enää. Missä päin sä asut Suomessa? Viikissä. Venä, mä oon Viikistä. Niin ootkin. Sä asut... Älä liikaa! Ennen. Joo! Ammutti. Kuunnelkaa. Missä on somppupiha? Oh, black. Sillä on se 3 bro, come on man. Tää riittää. 3. Sanoit, että sä oot Myrtsistä. Missä päin Myrtsi on somppupiha? Siinä missä on Hese, siitä tiedät sä yli iso tie. Sitten siinä on se mun talo ja sitten siinä on somppupiha. Minkä väriset talot? Tietää. Mä en tiedä, onko se vaihtunut, mä en ole vähän aikaa käynyt, mutta siellä oli silloin tiedät sä punaiset, tiedät. Se tietää. Välit. Sama. Välit, se tietää. Molemmat tietää, missä on somppupiha. Tunnetteko se somppupihasta jengiä? Joo. Tunnet sä? Jotain. Voit se nimeä? Oh my days! Tietää nimi! Mitä? Mitä vittua? Viikivuoro. Jos se Viikki somppupihaa jengiä? Ja mitä sä haluat? Okei, Mitä? 2 vahvaa kandidaattia. Musta tuntuu, että meidän pitää soittaa meidän kontaktille. Käytetäänkö me meidän toi kortti? Käytetään wildcard. Käytetään. Joo, tän jälkeen mä haluan tietää. Moro G. Moro G! Femma pojat on ongelmissa G. 2 jäljellä. Numero 4, numero 3. Toinen väittää se on turkki-somali. Toinen väittää se on Eestistä. Puhupa vähän, Piru Jyrkkä. No mitä siellä tahdot mä puhun? Hei, puhu lisää vähän. Veli, missä haluat mä sanoa sulle? Puhu lisää. Mitä? Veli, haluatko mä puhua sulle jalkapallosta? 7-1 PSG voitti ja mikä se oli? Voittiks Barsa vasta PSG? Mikä se oli? Aha. Numero 3 nyt. Mitä äijää? Moro. No niin, puhu vaan vähän. Haluatko mä puhua viroa vai suomea? Oi, Piru Jyrkkä, älä leire. Nyt puhu vaan vähän lisää keskustelua. Kumpi, Suomi vai Viro? No ei mitään Viroa, voitko puhua kunnon
Maahanmuuttaja aksentti. Mut mä en osaa tehdä aksentti, koska mä muutin tänne, mä oon asunut 14 vuotta. Mitä äijä alkaa biiffaa näitä? Aki, mikä sä laittaisit? Aki, mitä sä laittaisit? Mun mielestä 4 on maahanmuuttaja, Jyrki, mutta me tarvitaan apua. Mäkin sanoisin 4 maahanmuuttaja, mäkin sanoisin. Miksi sun mielestä mä oon maahanmuuttaja? Koska ääni kuulostaa siitä, että sä puhut niinku maahanmuuttajatausta, ymmärrätkö? Sä puhut maahanmuuttajatausta. Sulla ja 3 on eri. Okei, Jyrki, eli meidän valinta on 4. No mä sanoisin niin. Kiitos mielipiteestä. Jyrki sanoi numero 4. Ja Jyrki blessasi numero 4. Mä ite henkilökohtaisesti annan mun äänen 4. Sä et oo maahanmuuttaja. Mä vähän pelkään, että me ollaan tiputettu jo se maahanmuuttaja 2 muodossa. Mutta nämä 2 myös, mä en oikeasti tiedä. Tää voi mennä ihan niinku väärin, mutta mäkin annan mun äänen 4. Sen takia, että jotenkin toi Turkki-Somalia-kombo tuntuu vaan häröltä mun korvaan. Se on kyllä hullu kombo toi, mä oon samaa mieltä. Mä oon kyllä nähnyt Kongo ja mustalainen, se oli kyllä hullu. Ei oo. Se on hullu. Hullu kombo. Ja sä tuli varas, kyllä se on. Mutta 3, sä oot eestiläinen. Kyllä mun pitää vaan uskoa. Sä pidät puheet aika lyhyesti ja sun aura paistaa tänne asti. Mä äänestän 4 pois. Bro, mun intuitio sanoo mulle. Mistä nenä? Kulmakarvat vai? Nyt äijä alkoi kuumottaa. Nenä. Joo. Ei me voida ottaa tota. Sä pestit sun käden. Okei, mä äänestän 3. Mut mä uskon, että en mä tiedä. Sä et tiedä mitä? Sä olit 25. Ja sä olit 18. Kyllä mä uskon tohon, että sä tulit 2015 Suomeen. Mun ääni menee 3. Vittu se, bro. Pesti vaan mun kädet meni. Äijä vaan jättäisi jotain. Mä oon nyt pohtinut ja miettinyt sillä aikaa, kun te äänestitte. 4 toi sun 2015 on vähän liian myöhään. Ja Viro on taas tosi helppo muuttaa Virosta Suomeen. Mä olin tosi pitkään 4 sun puolella, mutta mun mielestä se, kuka teistä oikeesti on se maahanmuuttaja, on kaikkien näiden kierrosten jälkeen 3. Eli 4, mä äänestän sut pois. Hyvin pelattu. Hyvin pelattu. Kiitos 4. Voit poistua. Kiitos. Tervetuloa takaisin. Mä unohdin tää isopään jo. Mun kiinnostaa, miltä isopää näyttää. Maahanmuuttaja astuu eteenpäin. Ei se on... Älä. Tää on aina tällaista. Se on 4. Onks tää final? Ei voi olla. Ei voi olla. Onko se tosissaan? Ota se maski pois, bro! Mä sanoin teille, mä sanoin! Ei vitsi! Ihan shokis. Okei, 3. Sä onnistuit huijaa meitä. Tuu hakee täältä stäkki femmoi. On niin pettynyt. Äijä veti hyvin. Mä haluan kysyä 2. Mistä sä vedit ton roolin? Mä en ymmärrä sillä oikeesti. Mä olin ihan varma, että sä oot Äijä veti vitun hyvin. Se en mä tiedä, sanottiin, että joku pikku sketsi pitäisi tulla vetää. Ja sen mä oon ihan suomalainen, pelaan sählyä. Ja... Sä veit jengi ihan vino tuolla Mongolia. Se oli lähellä. Kiitos paljon, että katoitte tän. Tällä kertaa Femma otti L. Ei se mitään. Ei voi mitään. Nähdään ensi videossa. Pau.